erittäin hyvää päivää sinne ruudun toiselle puolelle. Mä oon Vatasen Joel ja mä toivotan sut lämpimästi tervetulleeksi uuden videon pariin. Moikka Kalevi, nähdään vähän tuota tuonnempana. Ilman kahvia ei lähetä yhtään mihinkään. Päivä ei lähde käyntiin yhtään mihinkään. Sä et lähde yhtään mihinkään ilman sitä kahvia, joten ilman kahvia ei lähetä. Onko ymmärretty? Ja aamukahvin lisäksi niin tehdään aina aamurämpytykset. Ilman rämpytystä niin ei lähetä yhtään mihinkään. Tästä päivästä on tulossa jännittävä päivä. Olen osallistumassa ekaa kertaa omalla aseella tommoseen niinku ampumakisoihin. Hyvin matalan kynnyksen kisat, tommoset viikkokisat, mutta mulle kuitenkin ihan jännittävä paikka käydä vähän kokeilemassa, kuin se ampuminen luistaa. Kerran mä oon aikaisemmin osallistunut tommosiin viikkokisoihin viime vuonna, lainasin kaveriaseita, mutta nyt pääsee sitten ehkä hieman tutulla ja turvallisemmalla aseella ampumaan. Lähdetään katsomaan kuinka käy. Osta G-Mersu, jos rakastat tankkaamista. Omena päivässä. Pitää lääkärin loikalla. Sieltä tulee meikäläisen tämän päivän mentori. Ollaanko me tänään hyvässä vireessä? Jes, ollaan aina. Let's go. Sitten saamumme perille ja autoja näyttää olevan aika runsaasti ja paljon oli osallistujia tänään. 47 taisi olla. 47 ja nyt ennakko fiilikset. Monessa satut olemaan kisojen jälkeen. Kympin joukossa. Hyvä. Mulle se olisi vähän liian kunnianhimoinen tavoite, mutta jos 20 joukossa on, niin mä pidän sitä omalla kohdalla jo ihan hyvänä suorituksena. Sitten ensimmäisen rastin pari, eli pistolirasti ja mulla itellä ei pyssyy vielä lupia ole sille, että saisin kantaa sitä täällä omaa käsiasetta, niin lainaan sitten Antonin Glockia, mikä on kylläkin ihan täysin samanlainen kuin mun oma. Huomio! Lopettanut. Kyllä. Lipas irti. Sitten suuntaamme nokaan kohti Helsinkiä. Käydään kuvaamassa PTV-läpsille muutamat mainosvideot. Ampumiset meni kivasti, kerrotaan siitä vähän myöhemmin lisää. Ja tämän päivän kuvausrekvisiitan tarjoaa Mad for Cars. Täältä muuten hain tämän Mersun. Ja jos olette vailla oikeasti hienompia, erikoisempia autoja, niin vahva suositus Mad for Cars. Käykää tsekkaamassa valikoima. Aika hieno. Pikkasen hienompi vielä. Ihan siisti. Makee värine. Wow ja wow. Nää kaksi on semmosia, että näitä ei Suomessa varmastikaan kovin montaa ole eikä ole ollut. Kysyin hintaa. Miettikää, minkä hintainen tää voisi olla? Nyt mä annan teille muutaman sekunnin aika miettiä. Ja minkä hintainen toi? Okei, molemmat on sama hintaisia. 1,85 miljoonaa myyty. Näin jo enää valitsi myynnissä, jos kerkesti jo innostua, mut morjes. En oo koskaan livenä nähnyt uskomattomia kapistuksia. Ja siellä lähtee pihalle meidän tämän päivän kuvausrekvisiitta, eli Ferrarin Superfast V12 koneella. Hintalappu on 700 kiloa. Tää on siis myynnissä, jos haluatte ostaa. 700 tonni. Saako videolle pari pientä polkaisua? V12-moottori, niin harvemmin pettää. Wow. 2 hours later. Vähän turha kysymys, Simo, mutta saatiinko me hyvää matskua purkkiin? No joo. No saa, no joo. Laita tähän joku meidän äsken kuvaama video. Mm-hmm.
Super iso kiitos Mad for Carsille tämänpäiväisestä kuvausrekvisiitan lainaamisesta. Olen hyvin otettu ja kiitollinen tästä näin. Ja jos olette tosissaan vailla erikoisempia, hienompia menopelejä, niin iso suositus Mad for Carsille. Kuten sanoin, niin esimerkiksi tämä G on tullut sieltä. Kaikennäköiset vehkeet onnistuu sen, kun uskallette vaan kysyä. Ja kaikki heidän autot ei ole myynnissä edes netissä. Eli valikoimaa löytyy enemmän, mitä internetti kertoo. Sitten nokka kohti Porvoota. Katsotaan vähän, minkälaista videomateriaalia saatiin SRA-kisoissa. Ja varmaan tulokset jo tullut nytten nettiin. Niin katsotaan, kuinka kävi. Ja sitten siitä vielä kiireen vilkkaa Arttonin kanssa mennään tänään katsomaan leffa. Outrideri oli tosi mukava päivä ja 44 osallistujasta sijoituin 13 sijalle, joten voin olla tosi tyytyväinen siihen, koska alkuperäinen tavoite oli, että kunhan 20 parhaan sakkiin päästä ja ei jäänyt hirveän kauas, etteikö olisi päässyt sinne ihan niin kuin 10 sakkiin. Otetaan se tavoitteeksi vaikka seuraavaksi kerraksi. Iso suositus Etelä-Hämeen SRAan viikkokilpailulle tai ylipäätänsä koko seurasta. Mä oon muutaman kerran tuolla heidän viikkokisoissa käynyt ja jäänyt tosi semmonen hyvä fiilis, tosi mukavaa porukkaa. Sun ei todellakaan tarvi olla mikään hyvä, että sä voit osallistua tonne, vaan toi on tosi matalan kynnyksen kilpailu ja se on semmoista hauskaa yhdessä tekemistä ja sit kilpaillaan siinä samalla. Ensimmäinen rasti aina jännittää, mut sen kun on käynyt, niin sitten mullakin se jännitys laskee ihan täysin ja tosta tulee tosi mukavaa, joten tästä jää tosi hyvä fiilis, mut nyt seuraavaksi leffa mennään katsomaan Arttonin kanssa Oppenheimer. Heimer. Annetaan kohta MP siitä. Gutsi gutsi, gang gang, nyt mennä. Kun sä meet leffaan, niin sä et mee sinne ilman herkkuja, onko ymmärretty? Leffa ilman herkkuja, niin se ei oo edes leffa. Invaparkki. Arttoni Audi. Hyvin tyypillistä Arttoni. Täytyis vaan sanoa, että asennevamma ei oo riittävä vamma parkkeratakseen invapaikalle. Arton, soo. Spicy chili nuts. Nää on bangerit. Ja sitten ihan kevyt 0.5 kilon puska. Paljon sulla? No pari sataa. Ja sitten vähän tota kofeiinitonta Pepsimaxia, niin ei mene tota yöunet. Tiedätkö tästä elokuvasta mitä? Mä oon kuullut paljon hyvää, että on niin kuin hyvää vastapainoa sille Barbille. Joo. Mä en sen enempää tiedä. Tiedän vaan tämän elokuvan nimen, mutta ei sille mitään muuta. Plot twist onkin Barbie. Later. Nopeampi. Mä sanoisin 4.5/5. Entä? Se oli hyvä elokuva ja mielenkiintoinen aihe, kertoo siis atomipommien synnystä ja kaikesta sotkusta, mikä liittyy siihen. Mutta jos etit viihde-elokuvaa, ei todellakaan ole sulle, mutta jos tommonen aihealue kiinnostaa, niin voi olla todellakin 5/5. Mä sanoisin 3/5, mutta siis ihan katsottavissa. Ja tohon kohtaan näköjään elokuva aikana muutaman kerran laitoi suklaakarkin vähän odottelemaan vuoroon. Siinä on tommoset tyylikkäät ripuliraidat. Jotta pystyn nukkumaan ensi yön taas paremmin, niin auto pitää pestä päivän päätteeksi, jos on vähän likaantunut tuommoista moottoritieajelussa, ötököitä, keula täynnä. Ja meikäläisen pesurutiini menee silleen, että mä pesen käsin auton ja sitten ehkä tyyliin 3 kertaa siinä välissä mä käyn harjattomassa pesussa, jonka jälkeen siitä autosta ei tule enää hirmu puhdas täällä ja sitten taas pestä käsin ja ehkä 3 kertaa konepesussa ja niin poispäin. Eli nytten tiedätte myös minun auton puhtaanapito on rutiini. Toimii ihan hyvin. Ihanko se nyt ketään varmaan kiinnostaisi, mutta ajattelin tulla sanomaan, että onpa kyllä kiva kesäilta. Nautitaan näistä kesän rippeistä. Sitä nimittäin ei ole enää paljon jäljellä. Joten jengi, jos on mahdollisuutta, menkää ulos, reippailkaa, nauttikaa kesästä. Nimittäin valitettava tosiasia on se, että hiljalleen alamme vaipumaan syksyn puolelle. Niin, ei mulla muuta. Aurinko ja lämpö, niin ne on hienoja juttuja tälle ihmisen elämässä ja Suomen kesässä. Tämä päivä oli tosi kiva päivä. Toivottavasti sullakin on ollut mukava päivä, koska mukavat päivät on, ne on varsin mukavia. Oikein kiva juttu, että jaksoit katsoa videon loppuun saakka. Mä lähden nyt himaa. Tänään on Käty. Jasmi on jossain kavereitten kanssa viettämässä iltaa, joten otan Kalevia Kertun kainaloon ja katsotaan jotain piirrettyä vaikka. Oikein mukavaa päivää tai iltaa tai aamua. Mitä se ikinä kello näyttääkään. Nähdään ensi videon parissa. Peace.